No joo, morjesta vaan kaikki. Ja kuten videon otsikosta näkyy, niin mulla olisi vähän ilmoitusluontoista asiaa teille, hyvät katsojat. Toivon mukaan kaikki on kunnossa, eikä porukka ole saanut mitään tartuntoja tässä siellä teidän katsojien joukossa tämmöisenä vaikeana aikana. Mutta mennäkseni suoraan asiaan, niin tuossa eilen illalla niin Monsteriukko pisteli mulle viestiä tuossa WhatsAppissa ja kertoi, että ne on Gunun kanssa pohtinut hieman omia kiireitänsä, omia menojansa, kaikkia näitä projekteja, mitä nyt on. Ja totesi, että ne on tuumannut Gunun kanssa, että niillä ei oikein riitä aika tämän sapuskanurkan pyörittämiseen ja niin kuin materiaalin tekemiseen tänne. Et niillä on sen verran nyt niitä muita tube-projekteja menossa, että siellä on Paksut possut tubettaa ja possu-uutiset ja mitähän kaikkia projekteilla nyt noilla herroilla on menossa. Mä en itsekään edes muista kaikkia, mutta niin kuin muun muassa nuo kaksi kanavaa on menossa, niin on sen verran projektia ja sitten totta kai elämän muut työt ja kiireet ja tämmöiset päälle, niin ei riitä sitten niillä enää aika oikein tähän kanavaan, ja ne oli sitten pohtinut Gunun kanssa, että he vois jättää tämän kanavan niin kuin meikäläisen käyttöön sitten, että mä saisin pitää tämän kanavan, että ne sitten keskittyy noihin muihin projekteihin ja mä saan halutessani pitää tämän kanavan ihan niin kuin omassa käytössäni. Ja mä nyt tietenkin totesin sitten, että no harmin paikka, että homma nyt menee näin, mutta totta kai ymmärrettävää, että kyllähän sitä niin kuin on sitten jossain kohtaa, kun on liikaa kiirettä, niin pitää jotakin karsia. Ja herra päätyi nyt karsimaan tämän homman, niin se on totta kai kunnioitettava sitten sitä päätöstä ja mennään näillä, mitä on. Ja kyllä ajattelin jatkaa tämän kanavan pyörittämistä, että näitä on ollut kiva tehdä näitä ruokahaasteita ja edelleen on kiinnostusta niiden tekemiseen, niin kyllä mä näitä haluan jatkaa tässä, että toivon, että mä tiedän, että siellä yleisössä on paljon sellaisia, joita on kiinnostanut katsoa kanavaa Monsterin ja Gunun takia. Ja on varmasti semmoisia paljon, jotka on katsonut aikoinaan jo Monsterin videoita, kun se on tehnyt noita Vuonna kivi ja keppi jo noita videoita. Niin varmasti on semmoisia, jotka on niinku kiinnostunut heidän syömisistään. Mutta toivon, että siitä huolimatta, että nämä kaksi ei nyt tällä kanavalla sitten enää esiinny, niin toivon, että te edelleen jäisitte katsomaan kanavaa ja näin poispäin, ettei tämä asia nyt vaikuttaisi siihen. Mutta totta kai jokainen katsoja tekee sen päätöksen, mitä tekee, että se on mun kunnioitettava sitä päätöstä, että ei ymmärrän kyllä. Mutta haluan nyt tässä suoraan ilmoittaa tämän jo heti tässä, kun tämä homma selvisi. Ja mitä nyt syömisiin ja noihin syömishaasteisiin tulee, niin mä tuun todennäköisesti keskittyyn enemmän tohon tuliseen, koska siinä mulla riittää rahkeet pidemmälle tällä hetkellä kuin esimerkiksi kapasiteettisyömisessä tai nopeussyömisessä. Ja moni on niitä paljon toivonutkin multa, noita tulisia haasteita. Ja jos te ette ole vielä käynyt katsomassa, niin käykähän katsoa toi edellinen video tällä kanavalla. Eli siinä mä yritin syödä tämän, tai selvittää tämän The Toe of Satan -haasteen, eli tää paholaisen varvas. Eli maailman tulisin tikkari, 9 miljoonaa skovillea on vahvuus siinä, niin käykähän katsoa se video, mä voisin pistää tohon linkin, niin siitä kun klikkaatte, niin pääsette kattoon sitä, että miten siinä kävi. Mulla on tossa tulossa, en tiedä missä kohta, mä joudun ulkomailta tilaamaan, mutta tulossa on Death Nut Challenge 2.0, eli nämä tuliset pähkinät, joissa oli 13 miljoonaa skovillea niissä vahvimmissa muistaakseni, ja sitten on tulossa maailman tulisimmat nuudelit. Ja kyseessä ei ole siis nämä Samyangin Nuclear Fire -nuudelit, 2X Spicy -nuudelit, niillä on monta nimeä niillä nuudeleilla, mutta ne ei ole ne punaiset tuliset nuudelit, mitä kaikki on syönyt tässä vuosien aikana, vaan kyseessä on tämmöinen firma kuin Kalis, Kulleys C:llä. Semmoinen firma, ja se on semmoiset Carolina Reaper -nuudelit, eli siinä on semmoista Carolina Reaper -murskaa
niiden nuudeleiden sekaan ja näin. Eli semmonen on tulossa ja ne on niinku tosi vahvoja nuudeleita. Eli semmonen on tarkoitus tehdä, mutta mä en tiedä vielä koska ne tulee. Tilaus on tehty, mutta sitä ei ole lähetetty ilmeisesti, eli se odottaa edelleen lähetystä viimeksi kun katoin seurantaa. Ja näin poispäin. Sitten mulla on semmonen pieni vinksi haaste tuossa ajatuksissa. Siinä olisi ajatuksena nyt niin kuin syödä vinksejä, joihin sitten heitetään eri poppamiehen sooseja. Eli tämmönen niin kuin sitten, että otetaan vähän miedompaa ja pikkuhiljaa otetaan tulisempaa soosia vinksien kaveriksi ja näin. Vähän semmoista mä oon niin kuin kehitellyt tossa. Siihen liittyen itse asiassa mä tällä videolla, niin kuin otsikossa näkyy, niin testataan myös tää poppamiehen nagajolokia kastike, eli makutesti. Ja tuo on yksi asia, mitä mä tässä ajattelinkin, mitä mä voisin tälle kanavalle tehdä. Niin tämmösiä makutestijuttuja voisin tehdä, koska porukka tuntuu tykkäävän niistä aika paljon ja näin, niin voisin tämmösiä esimerkiksi poppamiehen kastikkeita. Mulla tuli itse asiassa eilen paketillinen kaiken maailman poppamieskastikkeita, mitä mä tilasin tossa pääsiäisen aikaan. Siellä on tämä nagajolokia, aged jalapeno, sitten on se uusi kastike, tämä Scotch Bonnet. Sitten siellä on Barbadosia, sitten oli semmoinen toinen uutuus, kun mikähän se oli. Se oli jotain tämmöistä siirappijuttua, se oli niinku jälkkäreitä varten ajatellen. Eli siinä oli niinku siirappia, jossa on sitten myös tulisuutta. Eli mä voisin vähän noita vaikka testailla ja arvostella, niin siinä olisi teillekin vinkki, jos tykkäätte tulisia sooseja heittää vaikka pizzaan tai hampparin väliin tai johonkin, niin saa siitä sitten jotain osviittaa ehkä kenties. Mut heittäkää ihmeessä kommenttejakin vaan, jos teillä on ajatuksia, mitä te haluaisitte nähdä, mitä toivoisitte kanavan tulevaisuudelta. Kyllä mä yritän tehdä niitä tavallisiakin ruokahaasteita, mutta painotan kuitenkin enemmän noita tulisia juttuja, koska niitä on... Mä uskon, että teidän on viihdyttävämpi katsoa niitä ja mun on itse mukavampi ehkä tehdä niitä tällä hetkellä ainakin. Mutta kyllä on tarkoitus yrittää tuota sapuskointia nyt treenata ainakin kapasiteetti jonkun verran. Että kyllä mä niitä ravintolahaasteita edelleen haluaisin tehdä. Ne on niin kuin, ne viehättää mua se man versus food -tyylinen juttu. Monsteri sanoi kanssa, että vaihdan vaan kanavan nimi mieleiseksesi ja näin. Että, mutta mä ajattelin, että kyllä mä varmaan tämän kanavan nimen ehkä pidän samana. Että... Vaikka mä nyt oon tässä yksin, mutta toi nimi sopii hyvin, vaikka mä olisin yksinkin. Ja tää kanava on tullut tunnetuksi nyt tällä nimellä, niin ehkä se on parempi vaan pitää sama nimi, niin ei tuu sitten semmoista niinku sekaannusta sitten siinä, että nimi vaihtuu, niin se on vähän hämmentävää. Sitten mä luulen, että se on parempi, että mä pysyn tällä samalla nimellä ja oon ihan tyytyväinen siihen ollutkin. Mutta joo, heittäkää ihmeessä kommenttia, palautetta, mitä te haluaisitte nähdä. Näin poispäin. Mä pyrin siihen, että kerran viikossa ehkä tulisi se video, jos mulla ei aika riitä, tai ja nyt on tietenkin, kun on nämä ajat tämmöiset, niin on rahatkin vähän tiukassa, joutuu laittamaan kuitenkin, mulla on paljon laskuja, mitä pitää maksaa joka kuukausi, niitä on ihan enemmän kuin tarpeeksi, ja kaikki ruuat ja nämä päälle, niin ei jää hirveästi jää ylimääräistä rahaa kuukaudessa käteen, niin saattaa olla, että välillä sitten on vaan yksinkertaisesti rahaa karvoita, mitä ruokahaasteita tehdä, että jostakin pitää supistaa, ja nämä nyt ei ole tällä hetkellä niin kuin välttämättömyyksiä nämä videot, niin se on pakko jostakin niin kuin rypistää sitten rahaa niin kuin ihan siihen elämiseen. Ja toivon, että ymmärrätte myös senkin sitten, että välttämättä nyt ei joka viikko pysty ruokahaastetta tekemään, mutta... Jos mä en ruokahaastetta pysty tekemään, niin mä vaikka vedän sitten jonkun live-striimin. Ja mä toivon, että niitä striimejäkin tultaisiin katsoa. Että se on tosi mukava turista teidän kanssa, että tulee juttua, läppää, lentää ja näin poispäin. Niin se on oikein mukavaa ja viihdyttävää homma se striimaaminenkin, kun on porukkaa paikalla, joka sitten höpöttelee siellä mukana. Niin se on oikein viihdyttävää hommaa. Tykkään kyllä. Mut joo, eiköhän se nyt tästä tiedotteesta ollut, että jos teillä on nyt jotain, mikä ihmetyttää tai... kysymyksiä tai jotakin aiheeseen liittyen, heittäkää ihmeessä, kun kysymystä vaan tähän suuntaan, niin vastaillaan sitten. Mutta nyt me voitaisiin ottaa sitten makutesti, ja niin kuin näette, niin mä oon avannut tämän pullon, että nämä eilen tuli, niin tuossa tuli syötyä eilen pakastepizzaa, mä testasin siihen päälle jo tätä. Mutta mä niin kuin maistan nyt ihan niin kuin näin
lusikalla vaan niin kuin raakana ihan pelkkää soosia ja annetaan siitä arvio. Niin kuin, koska pizzan päällähän se totta kai maistuu aina erilaiselta, kun siinä on kaikki täytteet ja muut mukana, niin ei se ole sama asia kuin näin pullosta maistaa. Ja tota, joo, katsotaan. Tässä tosiaan siis, näytetään nyt vielä vähän lähempää, eli Nagajolokiaa, tulisuusaste on 8/10, poppamiehen kastike siis. Luetaan täältä nyt paketin kyljestä. Nagajolokia on hedelmäinen kastike, joka on valmistettu yhdestä maailman tulisimmista chileistä. Hitaasti nouseva polte hyväilee makuhermoja ruuassa. Ainesosat vesi, nagajolokiaa 28,8%, eli noin vähän vajaa kolmasosa on siis tota nagajolokiaa tästä soosista. Sitten siellä on vähän habaneeroa, suolaa, sokeriruokoetikkaa, sakeuttamisaineena xanttaanikumia ja happamuuden säätöaineena etikkahappoa. Sitten on valkosipulia, gluteeniton, eli jos keliakiaa sairastat, niin tätä voi vetää, ei ole gluteenia tässä. Mutta heitetään sieltä nyt vähän. Oho. Tämä on vähän paksua. Täällä on tämmöistä niinku noita chilin siivuja tai tommosia ja vähän niitä siemeniä. Niin tämä on vähän pieni tuo suuaukko. Tuossa tuosta saa kyllä ton tota niin, niin muovin palan poiskin, mutta sit sitä tulee sen verran reilusti, että pitää olla varovainen, ettei lyö puolta purkkiin vahingossa ajatuksissaan. Mutta ei, maistetaan tästä. Tulee kyllä semmonen niinku selkeä semmonen chilin haju. Ja tota, tulee kyllä, tuntuu hyvin poltettua, heti naamalle tulee semmoinen pieni lämpö. Ei ole semmoinen välitön, että kun suuhun lyöt, niin saman tien polttaa, vaan silleen niin kuin nouseva trendi siinä on, niin kuin, että se lähtee nouseen se polte. Mutta ei tämä niin kuin, okei, no jos mä sanon, että joku ei ole pahasti tulinen, niin todennäköisesti jos sä oot itse joku chilipää, niin ei varmaan ole tulinen soosi, mutta sitten joku tämmönen, joka ei pahemmin tulista syö, niin varmasti tuntuu tuliselta tämä kastike. Mut mukava polte tässä on semmonen sopiva. Ei ole semmonen, että rupeaa kauhean hikipuskeen päälle ja näin. Tulee naamaan vähän semmonen lämmin, pieni lämpö ja näin, mutta ei ole semmonen niin kuin liian tulinen kovemmallekin chilin käyttäjälle. Että semmonen mukava polte, jos nyt näin voi sanoa, niin ihan hyvä. Maistuu chililtä, ei ole mun mielestä mikään etikkainen, että niinku joku tabasko esimerkiksi, niin se on tosi etikkainen se maku ja haju. Mutta mun mielestä tää, muutenkin niinku poppamiehen soosit on mun mielestä siitä hyviä, että ne ei ole semmosia etikkalitkuja, että niissä niinku maistuu yleensä aika hyvin se chili. Ja näin, että se on oikeasti se niinku ihan chilin makunen, niin kuin mun mielestä kuuluukin olla, että kun on chilikastike, niin kyllähän se chililtä pitää maistua eikä etikalta. Tiedän kyllä senkin, että sitten on semmoisia ihmisiä, jotka dikkaa etikan mausta ja se on niinku miellyttää joitakin. Itse en kuulu siihen porukkaan, mutta makuunsa kullakin. Mutta itse tykkään, että näissä on se chilin maku tuntuu. Niinku. Ja polte on aika hyvä. Se aika nopeasti nousee kyllä siihen huippuun. Eli se, vaikka se nousee silleen niinku näin pikkuhiljaa, niin se aika nopeasti saavuttaa sen huipun. Eli kyllä se nyt on niinku mennyt se poltteen huippu ohi tässä itsellä. Eli tota, ei ole semmoinen, että sä 15 minuuttia sitten kärvistelet siinä poltteessa. Et kyllä mä itse tykkään, että ihan hyvä. Mä testasin tosiaan eilen pizzan päälle, toimi ihan hyvin siinä. Samaten tänä aamuna kokeilin heittää aamupalaa, kun söin, mulla oli paahtoleipää. Heitin siihen vähän joku 4-5 tippaa tätä ja vähän juustoa päällä, niin oli oikein hyvä. Semmoinen mukava pieni polte tuli. Ei niinku mikään paha, siis semmonen niinku just semmonen mukava hyvä. Semmonen, että tuli pieni lämpö, mutta ei mitenkään, ei liian mieto, mutta ei liian tulinenkaan. Että oikein hyvä soosi ja olikos tässä nyt jotakin, tässä ei ollut mitään nyt, mihin tätä nyt suositellaan.
niin kuin, käytettäväksi. Että, mutta Poppamiehen nettisivuilta löytyy kyllä sitten. Mutta sopii ainakin niin kuin varmasti jokin pizzaan, hampparin väliin. Miksei vaikka johonkin just joku kebappi, vaikka sinne voisi olla ihan hyvää, jotain joku kebab ranskalaisilla sinne heittää vähän kebabin sekaan ja näin, niin ihan semmoinen monikäyttöinen soosi omasta mielestä. Eli kyllä mä annan suosituksen, ja mitä mä nyt voisin antaa arvosanaksi. Jos otetaan asteikolla 0-5, niin kyllä mä voisin varmaan antaa joku 4-5, niin kuin ainakin maun puolesta. 4-5, 4,5-5, jotain siinä. Ja tulisuus, no, mun asteikolla tää nyt ei mikään älyttömän tulinen ole, että ehkä mä voisin niinku... Janekin asteikolla tää voisi olla joku 2-5, ehkä tai jotakin. Se on vaikea, mä en oo ite nyt näitä kaiken maailman jenkkiläshän on vaikka kuinka paljon näitä sooseja, niin siellä on vaikka mitä tappokastikkeita. Et se on vähän vaikea ehkä, kun ei ole niin paljon sitä maisteluskaalaa, että mullakin rajoittuu pitkälti Poppamiehen kastikkeisiin noi chilikastikkeiden maistelut. Mulla on itse asiassa, kun mä tilasin ne chilipähkinät ja ne nuudelit, niin mulle on tulossa sieltä yksi kastike. Siinä oli mun mielestä tätä ghost pepperiä, joka on itse asiassa taitaa olla tää sama kuin nagajolokia. Joku naga chili, se on kuitenkin joku lajike siitä. Eli siinä oli nagaa, ja sitten siinä on muistaakseni jotain päärynä ja omena. Et siinä on niin kuin vahvaa chiliä, mutta sitten siinä on myös vähän semmoista makeata elementtiä, eli ihan mielenkiintoinen. Voisi olla jonkun porsaan kanssa aika hyvää esimerkiksi. Mutta se, että sitäkin voidaan testailla sitten, kun se tulee jossain kohtaa. Mutta joo, tossa oli nyt pieni chili-arvostelu. Ja kyllä, ei siinä sen kummempi. Mä kiitän oikein paljon tämän videon katsomista. Tästä nyt venähti vähän turhan pitkä tästä videosta, mutta toivottavasti ei haittaa ja jakso, että katsoa loppuun. Mutta heittäkää nyt ihmeessä kommentti, jos teillä on, mitä te haluaisitte nähdä tällä kanavalla. Kiinnostaako teitä nämä makutestit? Haluatteko te, että käyn jossain ravintolassa syömässä ja testaan sitä annoksia, jos tämä karanteeni tai tämä eristäytymisvaihe nyt jossain kohtaa hellittää tästä, että pääsee taas nyt niin kuin liikkuu vähän vapaammin tuolla kylillä. Ja näin, heittäkää ihmeessä ihan avoimesti kommentti, mitä te haluaisitte nähdä tällä kanavalla. Ja näin. Ei siinä. Mä kiitän oikein paljon katsomisesta ja tilakkaahan kanavasta, olette uusia katsojia, ja jos te olette vanhojakin katsojia, niin toivon, että pysytte kanavalla edelleen. Että se on ollut kiva tehdä teille näitä videoita tässä nyt reilun vuoden ajan. Että mukavaa hommaa. Mutta ei siinä. Oikein hyvää jatkuvaa viikkoa tässä ja pikkuhiljaa saapuvaa viikonloppua. Nyt eletään keskiviikkoa, kun mä tätä kuvaan, eli lähestytään taas viikon parempaa puolta niin sanotusti, jolloin on lähempänä viikonloppua. Ja pysykäähän turvassa ja terveinä. Ei kai siinä. Kiitos ja näkemiin.